Jotain viiltävää taas sanottiin. Kyllä mä ymmärrän. Huumorilla kaikki paikattiin ja jatkan hiljaisuudessa eteenpäin. Onko mä oikeesti niin paha ihminen, että mua pitää alas koko ajan painaa? Onko mä oikeesti niin arvoton, eikä mun tunteilla väliä oo? Ymmärrän kyllä viiltävien sanojen taakse, ja kun aina mä olen vain liikaa, ne sanat painaa ja lamauttaa. Samalla en ole tarpeeksi ja sanat syö